Tervehdys taas täältä videoblogeista. Videoblogeissa ollaan viimeisen viikon aikana oltu aurinkoisissa, erittäin piirteisessä ympäristössä, Ruhpoldingin ympäristössä. Itse saavuin viime perjantaina Riitta-Liisan ja Matti Heikkisen viimeistelyleirille nautiskelemaan ja keskittymään urheilijoiden viimeistelyyn kohti Lahden MM-kilpailuja. Ja varmasti tarkkasilmäiset on huomannut jo viikon aikana sen, että kaikissa blogeissa ollaan keskitytty täysin Matin yksittäisiin harjoituksiin, koko viikon tekemiseen ja niihin fiiliksiin, millä pyritään luomaan tulosta kohti Lahtea. Ja nyt kun julkisuuteen on tullut se tieto, että Riitta-Liisalla nimenomaan tästä samaisesta perjantaista, kun itse saavuin paikalle, aivan valtavat kivut alkoi silloin perjantai- ja lauantain välisenä yönä, hermokivut jatku, vaikka minkälaisia lääkkeitä Riitta-Liisalle annettiin. Ja loppujen lopuksi sitten päästiin maanantaista eteenpäin Etelä-Saksan erittäin arvostettu hyvää tapaturmasairaalaa. Sitten loppujen lopuksi tilanne kumuloitu siihen, että keskiviikkona tällä viikolla päätettiin, että kannattaa mahdollisimman pian tehdä tämä operaatio täällä Saksassa, jossa todella arvostettuja kovan tason lääkäreitä, jotka myöskin halusivat ehdottomasti sen toteuttaa täällä Saksassa. Toipuminen on alkanut hyvin, leikkaus onnistui ylilääkärin mielestä optimaalisesti ja he ovat erittäin tyytyväisiä siihen tulokseen, mitä leikkauksessa saatiin aikaiseksi. Ja tietysti aika näyttää sen ja kuntoutuksen aikana, että mikä se todellinen lopputulema on, mutta ennusmerkit tällä hetkellä on erinomaisen hyvät. Riitta-Liisa haluaa omalta osaltaan kiittää kaikkia saksalaisia lääkäreitä, paikallisia, jotka ovat erinomaisen ystävällisesti myöskin asia hoitaneet. Selkeästi huomaa myöskin, että huippu-urheiluarvostus on korkea luokkaa tässä sairaalassa, koska aikaa on ollut pitkille keskustelulle ennen leikkaushoitoa, myöskin leikkaushoidon jälkeen, ja tuntuu, että he kokevat myöskin tietyllä tavalla arvostusta itseään kohtaan siitä, että saivat operaation tehdä täällä eikä raskasta matkustusta Riitta-Liisalle tullut. Riitta-Liisa haluaa myöskin ennen kaikkea kiittää suomalaisia lääkäreitä, jotka ovat konsultoineet saksalaisten lääkäreiden kanssa. Maarit Valtonen on ollut todella tärkeänä apuna viime perjantaista lähtien, hoitanut lääkityksellä ritua, pyrkinyt miettimään erilaisia ratkaisuja, ollut jatkuvasti yhteydessä Suomeen ja huippuortopedeihin ja lääkäreihin, kirurgeihin. Ja niiden kanssa yhteistyössä sitten täällä Saksassa päädyttiin tosiaan siihen leikkaukseen, joka on nyt toteutettu, ja Riitta-Liisa voi leikkauksen jälkeen erinomaisen hyvin. Nyt on selkeänä tavoitteena Riitta-Liisalla se, että hän toipuu mahdollisimman hyvin normaalin arkipäiväiseen elämään ja pystyy ennen kaikkea jatkaa kivutonta elämää tästä eteenpäin. Ja aika näyttää sitten, että mitä se tuo tullessa. Ei muuta kuin terveiset täältä Etelä-Saksasta teille kaikille kestävyysurheilu.fi lukijoille. Ja Riitta-Liisa tietysti haluaa toivottaa myöskin koko Suomen maajoukkueelle, yhdistetylle mäkihypylle sekä hiihdolle menestyksekästä Lahden MM-kilpailuun. Moro!